kahvitila tai aamupalatila, niin sanotaan Starbucksiksi. Ja oma semmoinen, mitä ensimmäisenä aamulla teen, niin keitän vähintään 10 hengelle kaurapuurot. Ja kaikki, jotka tykkää kaurapuurosta, niin saa siitä ottaa. Keitetään kahvit siinä ja aamu alkaa 7.30 yhteisellä neuvonpidolla. Ja siinä yleensä käydään läpi sitten päivän haasteet ja edellisen päivän onnistumiset. Ja se yleensä tuommoinen puolisen tuntia kestää ja sitten sen jälkeen kaikki lähtee omiin hommiin. Itse toimin meidän delegaattien tai hoitohenkilökunnan esimiehenä ja paikallisten hoitajien esimiehenä, että oma päivä koostuu paljon siitä ihan henkilöstöhallinnon asioista, tehdään työvuoroja, huolehditaan siitä, että paikallinen punainen risti tai punainen puolikuu, että heidän työntekijät saa työvuorolistat ajoissa, koska se vaikuttaa kuitenkin heidän palkanmaksuun. Että aika paljon sellaista samantyyppistä työnkuvaa päivittäin kuitenkin, mitä teen kotimaassa myös osastohoitajana. Mutta sen päälle tulee sitten niitä työtehtäviä, mitä tämä niin kuin potilasmateriaali täällä aiheuttaa. Eli että tuolla päivystyksessä voi tulla, niin kuin toissa aamuna tuli kokonainen perhe, joka oli aamuyön tunteina, heidän asumus oli syttynyt tuleen ja se koko perhe tuli tänne hakemaan apua, että siinä isä ja äiti ja 4 lasta oli pahasti vammautunut ja heille annettiin pikaisesti ensiapua ja osa hoidettiin tuolla meidän leikkaussalissa ja sitten 6 tuntia myöhemmin me oltiin saatu heidät sitten jo niin kuin eteenpäin toisenlaisiin hoitolaitoksiin, mitä täältä alueelta löytyy muita. Eli se päivä koostuu paljon myös semmoisesta työstä, mihin sä et pysty niin kuin varautumaan. Ja pitää olla koko ajan niin kuin valmis sitten lähteen nopeallakin pyynnöllä tekemään muitakin tehtäviä. Tai sitten niin kuin se perusajatus on se, että vaikka sun siinä työsopimuksessa lukee, että sä olet sairaanhoitaja tai osastohoitaja, niin se saattaa olla, että nuo teknikot pyytää apua kantamaan sänkyjä tai pitämään jakoavainta tai olemaan apuna, kun he vaihtaa öljyä tuolla koneisiin. Et se päivä koostuu niin moninaisista erilaisista tehtävistä, mikä yhtä lailla on se työn suola täällä. Et ei voi sanoa, että yksikään päivä olisi samanlainen. Ja mä luulen, että se on se paljon, mikä delegaatteja vetää niin kun yhteen ja näihin tehtäviin on se, että sä yhden päivän aikana voit tehdä niin moninaisia erilaisia asioita.